Morjesta taas kaikille ja tervetuloa jälleen kerran Ohituskaista podcastin pariin. Tässä puolella pöytää istuu Jaakko Salopelto. Ja täällä taas Niklas. Kyllä. Perinteeksi muodostunut, kyllä. Aina samat tylsät kasvot pyörii täällä. Yes. Mikäs meillä on Niklas tänään aiheena? Tänään meidän pitäisi puhua vähän yksityiseltä ostamisesta, että minkälaista auto-ostaminen on yksityiseltä ja mitä siinä tulee ottaa huomioon ja kannattaako naapurin timppaa pyytää asiantuntijaksi autokaupoille mukaan, että koskee melkein yksityistä ja sitten liikkeestäkin ostamista, että onko se timppa oikeasti paras asiantuntija. Eli päivän kysymys on se, että ottaako naapurin timppa mukaan vai ei. Kyllä, se on päivän kuumin peruna. Kyllä, kuumin peruna, just näin. Mutta lähdetään purkaa. Käytännössä niin kuin yksityiseltä ostaminen, niin siihen tulee niin kuin ainakin itsellä ensimmäisen mieleen, ja mitä varmaan monilla muillakin, se, että perävalotakuu, eli se, että autossa niin kuin ei ole minkäänlaisia virhevastuuta, sä ostat kuluttajalta, sen siellä on tietysti tietyt kuluttajansuoja-asiat, mutta varmaan niin kuin ekana tulee mieleen toi, että mitä sä oot niin kuin itse mieltä tosta, ja minkälaista autoa ehkä kannattaa yksityisesti lähteä ostamaan sitten. Joo. No ensinnäkin otan ihan ensimmäisenä kiinni tuo, että onko virhevastuuta kuluttajalla, niin kyllähän sillä on. Ja tarkoitan nimenomaan sillä, että petoshan on petos, tekee sen kuluttaja tai yritys, eli tavallaan niin kuin petostahan ei saa tehdä, mutta se miksi kuluttajilla ostaessa puhutaan, että ei ole virhevastuuta, niin perustuu siihen, että lähtökohtaisesti se virheen näyttövelvollisuus olisi sitten sillä ostajalla, eli jos sä pystyt huomaamaan, että myyjä on tahallisesti huijannut tai tehnyt petoksen, niin silloin kuluttajallakin on virhevastuu. Mutta lähtökohtaisesti, jos auto rikkoutuu, niin silloinhan ei ole kuluttajalla niinku mitään virhevastuuta. Ja tämä on niinku yksityisistä ostajissa niinku ensimmäinen isoin ero versus autoliikkeeseen, että siltä yksityiseltä ostajissa sillä ei virhevastuuta ole tulevista rikkoutumisista. Eli tavallaan se on niinku se keskeinen. Kyllä, eli esimerkkinä varmaan just niinku käytännössä sitä, että jos sä vaikka nyt ostat yksityiseltä auton ja kuukauden päästä joku pakoputki tippuu maahan tai jotain vastaavaa, niin jos ei se on niin kuin ollut siinä sillä hetkellä, niin siinä ei niin kuin kuukauden päästä on turha mennä niin kuin kitisemään siitä. Kyllä. Tai jopa 100 metrin päästä. Niin. Että tavallaan niin kuin se näyttövelvollisuus on sillä ostajalla, eli sä lähdet ajamaan, yksi kiistelty esimerkki, mistä multa pyydettiin lausuntoa ulkopuolelta, oli, että oli ostanut auto ja se oli päässyt sille 11 kilometriä moottoritietä pitkiä, moottorin vikavalo oli syttynyt, se oli ajanut 3 kilometriä ja se auto oli kirjaimellisesti leiponut, eli kone mennyt rikki siitä, että onko se vika ollut ostohetkellä vai ei. Ja lopputulos oli se, että oikeustaisteluiden jälkeen tai ne sovittelussa sitten jo asiaajat päätyi siihen lopputulemaan, että kyllä se vika on siihen tullut sen ostohetken jälkeen ja tästä syystä sitten ei taas korvausvastuuta olisi ollut, kun taas autoliikkeellä vastaavassa keississä olisi vähän tiukemmin kyllä syynätty, että kyllä autoliike olisi siinä joutunut korvausvelvollisuuteen jollain tasolla, varsinkin kun puhuttiin merkittävämmän hinnasta tuotteesta eikä mistään niin kuin ihan halvasta. Ja yksityiseltä ostaessa niin kuin kannattaa lähteä puhumaan hintaluokista, eli on erilaisia hintaluokkia, missä tapauksessa kannattaa yksityiseltä lähteä ostamaan, missä ei, mutta niin kuin on hyvä semmoinen nyrkkisääntö, mitä mä oon itse sanonut, että yksityiseltä ostaminen on varsinkin edullisimman pään hintaluokassa tosi usein järkevää. Ja mikä se niinku pääpointti, miksi se niinku järkevää on? Kun mä itse olen niinku ymmärtänyt sen sillä tavalla, että siinä on niinku, jos puhutaan vaikka 5 tonnin Passat-kiposta, niin se vastaava auto todennäköisesti autoliikkeessä maksaa sen 6 900 €. Että sä maksat omalla tavallaan siitä, että puhutaan 3 500 ajatusta autosta, niin siinä jopa niinku autoliikkeellä, jopa Suomessa on yllättävän pieni se niinku vastuu, koska puhutaan niin käytetystä loppuun kulutusta autosta, niin sä periaatteessa maksat turhaan siitä lainausmerkeissä virhevastuusta, mikä on oikeasti aika olematon autoliikkeelläkin tollasessa. Joo, ja sehän ero nimenomaan tulee siitä, että tavallaan autoliikehän tarvii katteen elääkseen. Niin, kyllä. Eli kuluttajalle se auto on vaan tavara, jonka se haluaa hävittää ostaakseen uuden tai elämäntilanteen muuttuessa. Ja silloin on todennäköisesti oma mielikuva, minkä se tarvii siitä autosta rahaa. Se ei perustu liiketoimintaan tai bisnekseen, koska todennäköisesti autoarvo on tippunut siitä hetkestä, kun hän on ostanut. Mutta kun autoliike hankkii sen kyseisen auton varastoon, niin lähtökohtaisesti se laskee, että tällä hänen pitäisi elää. Kyllä. Ja seinien maksaminen, yrityksen palkkojen maksaminen, työntekijäkulut aiheuttaa sen, että kyllä se autoliike joutuu laskea
katteen siihen auton hintaan, ja tästä syystä usein varsinkaan se autoliike ei voi samanlaisiin hintoihin päästä. Toki tänä päivänä voi olla, että hinnoiteltua samalle tasolle, mutta se kuluttaja voi antaakin 2 tonnin alennuksen 5 tonnin autosta tai jotain muuta älytöntä, mikä johtaa siihen, että tavallaan lopputuloksena voit saada siltä kuluttajalta sen edullisemman pään auton niin kuin edullisemmin. Ja taas kun mennään siitä korkeampaan hintaluokkaan, niin siellähän se ero jo tasaantuu, koska yksityisellä tulee niin paljon vaikeammaksi saada myytyä se oma kohde, koska suurin osa ostaa sen rahoituksella, suurimmalla osalla on vaihtoautot, ja sitten siihen kalliimpaan autoon ei tule minkäännäköistä takuuta. Ja tämä johtaa siihen, että niiden kalliimpien autojen myyminen on huomattavasti vaikeampaa yksityisellä, ja sen takia sinne markkinaan ei myöskään päädy näitä kalliimman hintaluokan autoja. Ja tämä johtaa siihen, että minkä takia nimenomaan edullisessa päässä näyttelee se, että niin kuin isompaa osuutta, että yksityiseltä pystyy ostamaan. Kyllä, mutta tuohon on pakko tarttua, kun sanoit, tai just mitä viimeisimmäksi sanoit siitä, että sinne ei niin kuin niitä kalliimpia päädy, ja sehän on ymmärrettävää, kun ei ole niin kuin sitä samanlaista takuu- tai vaihtoautomahdollisuuksia, kun ei kuluttaja tietysti ole samanlaisia palveluja tarjota kuin yrityksillä, mutta miten jos niin kuin miettii tulevaisuutta nyt esimerkiksi niin kuin tästä eteenpäin, jos miettii 8 vuotta nyt ajasta taaksepäin, niin silloinhan ei ollut oikein vaihtoehtoja, vaikka niin kuin kuluttaja nostaa juurikaan rahoitukselta ja antaa vaihtoehtoja, mutta nythän näitä palveluita alkaa niin kuin olla jonkun verran jo niin kuin myöskin siihen kuluttajan väliseen kauppaan. Niin mitä sä itse niin kuin näet tulevaisuudelta sen, että voisi kuvitella, että kalliimmissa autoissa, missä autoliikkeet tietysti tarvii niin kuin suhteessa isomman katteen, että olisiko tuossa sun mielestä niin kuin tulevaisuudessa mahdollisuutta yksityisille, jos näitä palvelun tarjoajia tulee enemmän ja se palvelu niin kuin paranee ja ne tuotteet paranee, niin onko se niin kuin mahdollisuus yksityisille toi kalliimmat autot? Kyllä se on kaikissa hintaluokissa, eli lähtökohtaisille kuka haluaa ja pystyy kantaa vastuuta, ei ole omaa vaihtoautoa ja niin edelleen, tai vaikka olisikin, niin on palveluilla, eli vaikka meidän tuo rahoituskumppani.fi, se on nimenomaan yksityisten kaupan välisen, niin kuin hyvin tiedät, niin tehty, kyllä, että se tavallaan niin kuin tuo sen ison etuuden siihen, mikä tavallaan ajatellaan, että mitä ennen meillä ei ole ollut, niin jos ajatellaan, että sulla ei ole kauppaan mahdollista ja kuka mahdollistaa sulle rahoitukset, mahdollistaa sulle niin kuin vaihtoauton ottamisen vastaan, mahdollistaa sulle näiden turvatuotteiden myymisen, mikä antaa sulle lisätakuuta siihen, niin jos niitä ei ole, niin kyllä kalliimman kohteen ostaminen on käytännössä ollut hyvin vaikea. Kyllä. Ja taas edullisimmassa kohteessa näitä palveluita ei tarvita ja sen takia se niin kuin ja toi on ihan siis hyvä pointti toi, että se niin kun miettii niin kun niitä kalliimpia autoja, niin kyllähän se ei se niin kun, jos sulla on minkäänlaisia, et sä niin 50 000 tai vaikka 50 000 euron hintaista autoa, niin ethän se lähde ostamaan, jos sulla on niin minkäänlaisia takuita, siellähän voi olla vaikka minkälaisia, kun puhutaan niin kallista autosta, niin siinä on riskit omalla tavallaan aika isot. Joo, ja sitten tavallaan niin kuin iso vielä huomio, kun mennään autoihin, niin ihan puhtaasti suoraan yksityiseltä ostamiseen ilman, että käytät vaikka rahoituskumppania välissä, niin haaste tulee se, että sunhan velvollisuus on selvittää sen auton taustat, sun velvollisuus on huolehtia, että se kaupanteko menee oikein, sun pitää lunastaa loppuvelat sieltä asiakkaalta, koska pääasiassa niissä kalliimmissa autoissa on myös jäännösvelkaa, eli rahoituksella se auto. Ja jos näitä sä et pysty tekemään, niin sä otat aika iso riski siirtämällä sille asiakkaalle tilille rahat, koska rekisteröintiä se ei voi sulle tehdä. Ja sen takia niin tämmöiset palvelut, jotka siihen on väliin tullut, että hoitaa loppuvelkojen lunastukset ja niin edelleen, niin on mahdollistanut myös sitä kaupantekoa niihin kalliimpiin kohteisiin. Ja tietenkin niin tämä on se, minkä takia yksityisten välinen kauppa myös lisääntyy runsaissa määrin, koska sinne on tullut vastaavia palveluita. Kyllä, ja tietysti siinä on luonnollisesti niin kuin sekin, että kyllähän toi oma tavallaan kaikki nuo rahoituskumppanit ja sen vastaavat palvelut, niin onhan niin kuin kuluttajille siis tosi hyviä siinä, että nehän tuo samalla tavalla kuin meidän tuontiautopalvelu tuo valikoimaa lisää, niin onhan se, jos miettii niin kuin määrissä, onko sulla mitään lukuesimerkkinä, että paljon esimerkiksi yksityisillä on autoja myynnissä? No yksityisillä onhan niitä siis 10 000, olisiko mun mielestä 60 000 tällä hetkellä. Joo, tietysti niistä suurin osa on niitä tonnin kippoja, mutta siis on se silti, niin kuin, että se tuo aika paljon niin kuin lisää valikoimaakin pelkästään jo. Että tavallaan se pitää kaikki yksityisen rekisteröidyt kohteet sisällään, mutta kuitenkin, että tavallaan on niitä kohteita paljon ja yksityisiltä voi löytää tosi hyvän tuotteen. Itse on tietenkin paljon yksityisiltä myös autoja ostanut meille myyntiin ihan liikkeelle ja kyllä niin kuin yksityisiltä löytyy paljon hyviä kohteita, joita pystyy ostamaan. Mutta se, että tavallaan mitä sinne on otettava huomioon, niin on se, että se, niin kuin, sä tiedät, mitä sä teet. Samalla kun puhuttiin viime jaksossa tuontiautossa, että sun pitää tietää, mitä sä teet. Että samalla on kuluttajamarkkinassa ostaminen yksityiseltä, niin on vaikeaa, jos sä et tiedä, mitä sä teet. Niin siellä voi kanssa ja aika isoja
vahinkoja aikaiseksi ostamalla auto, jossa onkin vakuutusyhtiön lunastustausta, jota sä et ole osannut käydä katsomassa oikeasta paikkaa, tai siinä onkin joku isompi tekninen vika ollut, joka on onnistuttu piilottelemaan ja niin edelleen. Että tavallaan nämä riskit on myös yksityisiltä ostajissa aika paljon isommat, ja sen takia nämä palveluntarjoajat, ketkä tähän väliin on tullut taustan tarkistamiseen ja historian tarkistamiseen, niin on merkittäviä toimijoita ja auttanut sitä, että kuluttajilta voi kohteen ostaa. Kyllä. Ja tuossa yksi, mikä niinku tuli mieleen yksityismarkkinassa, mikä on varsinkin niinku iso mahdollisuus, jos puhutaan niinku tällaista kellon, niinku, pysyy niinku vasara oikeinpäin kädessä, kun autoista puhutaan. Niin kyllä. Sehän tuo mahdollisuuden just siitä, että kun sä pystyt ostamaan ja sä uskallat ostaa ilman minkäänlaista niin kuin välikättäkin auton yksityiseltä, jos sä niin kuin parhaassa tapauksessa harrastat ja tykkäät puhata niin vapaa-ajalla autoa, niin sehän on sun unelma, että saat vaikka otettua niin kuin 15 tonnin auton 12 tonnilla, ja se voi olla, että siinä joutuisi tehdä niin kuin 2 tonnin rempa, mutta kun sä itse teet sen, niin se maksaakin 500 €, ja se on sulle harrastus. Kyllä. Että varsinkin tollasille, niin voisi melkein jopa sanoa suosiolla, että menkää ihmeessä ostamaan, että jos tykkäätte autoja harrastaa, niin ostakaa yksityiseltä. Kyllä. Sitten pakko kysyä sulta, sä oot kans yksityisiltä ostanut jonkun kohteen aikana. Onko se käyttänyt naapurin Timppaa tai Teroa tai Teppoa auto-ostossa asiantuntijana, vai millä tavalla oot lähtenyt ostamaan? No se oikeastaan lähti siis, tietysti ainahan sitä tulee niinku, varsinkin niinku uusi asia ostaa yksityiseltä, kun ei ole ajatellut sitä niinku aikaisemmin. Mähän ostin niinku toisen autoni koskaan just sen ensimmäisen niin kuin rahoituksella, niin ostin yksityiseltä, ja se jälkikäteen osoittautui niin kuin todella hyväksi diiliksi mulle. Sain sen aika myytyä myöhemmin voitolla pois, mutta kyllähän siinä sitten niin kuin lähti aina kysymään ja otti tueksi semmoisia, mullakin lähikaveripiirissä on vähän semmoista niin kuin autoharrastelijaa ja vähän tällaista just naapurin perää, tällaista autotietäjää löytyy, niin kuin, ainakin olevinaa tietävää löytyy sieltä, niin lähti kyselemään, mutta että onhan se niin kuin, sanotaanko näin, että siinä pitää niinku osaa ehkä filtteröidä omalla tavallaan, että sit sieltä tulee myös vaikka minkälaista kommenttia, että älä osta tota, kun tossa on tommoset ja nois on tommoset, ja loppupeleissä niin noikin, niin kuka nyt oikeasti niinku tietää. Joo, se, että tänä päivänä uudet autot, niin vaikka niitä itsekin on 11 vuotta, voi sanoa, että päivittäin kymmeniä pyöritellyt, niin on oppinut sen, että kyllä autosta on vaikea huomata. Et tietenkin sellaiset perustekniset asiat voit huomata niistä, mutta ne on yleensä ne pienimpiä kuluiset osat, ja tavallaan ne voit huomata loppujen lopuksi sillä peruskoeajolla tai perustekemisellä siitä autosta, mutta tavallaan se, mikä on haaste, niin monta hyvää autoa, mitkä on vilpittömästi voinut sanoa asiakkaalle, että on oikeasti sulle huippuauto, niin on myös se naapurin Timppa onnistunut sen kaupan pilaamaan, kun se on ruvennut pelottelemaan tätä ostajaa siitä, että no se on tämmönen ja siinä on jarrupalat huonot ja niin edelleen. Koska kyseessä kuitenkin käytetty auto, niin siinä lähtökohtaisesti varmasti kaikki ne on jollain tavalla huonoa jossain kohdalla, ja jossain kohdalla ne pitää huolta, eli se ei ole tee siitä autosta huonoa, jos ne pitää huolta, että se kuuluu siihen ohjelmistoon. Niin, jos on vaikka tiedossa oleva tyyppivika tai joku toinen. Kyllä, hyvä esimerkki mullakin on silleen, että on esimerkiksi niin kuin, osa kavereista on myös niin kuin merkkiuskollisia omalla tavalla tietyillä autoilla, niin se on hyvä, että jos mietit, vaikka mä oon nyt niin kuin hyvin perinteinen Bemari-Mersu-asetelma, oikein niin kuin legendaarinen, niin mä niin kuin olen menossa ostamaan vaikka nyt Mersua, ja mä kysyn sulta, sä oot nyt sen naapurin perä, mun paras autotietäjä kaveri, ja kysyn sulta, että onko tämä niinku hyvä yksilö, että mun mielestä se on niinku huollot ok, jossa ei mitään, ja tosi siistissä kunnossa, kaikki historia tiedossa, ja sieltä tulee ensimmäisen kommentti, että älä osta, että Mersun tyyppivika on toi, ja toi hajoaa, ja tulee isoja kustannuksia sulle, että älä osta. Joo, ja sitten yhdellä hänen tutulla oli kerran E350 Mersu, josta hajosi toi, eli se on tämä niinku tyypillinen esimerkki, minkä oli itsekin sanomassa, että nämä Timpat ja nämä perustaa sen niiden asiantuntijuuden usein omaan johonkin yhteen kokemukseen, joka ei kerro sitä markkinasta tai massasta juurikaan yhtä mitään, ja se on se haaste. Että tavallaan kaikki tietää sen, että Citroen on joskus valmistanut vaikka huonoja autoja. Niin jos sä menet tänä päivänä kysymään ja sanoisit sillä lailla, että peruskeisi, että sä oot menossa ostamaan autoa tuosta kaupasta ja sä sanot jollekin sun naapurin tutulle, että joo, lähden huomenna hakemaan Citroeni. Niin ensimmäinen, mitä se vastaa, että älä saatana. Karvat nousee pystyyn. Että nyt sä oot menossa ostaa ranskalaiset, hyviä ranskalaisia saamaan grilliltä. Ja sitten jos katsot faktuaalisesti vaikka huoltotilastoja, niin paljonko niihin oikeasti vuodessa huolto ja ylläpitoon menee, niin todennäköisesti voittaa aika monet merkit. Jos katsot Euroopan laajuisesti Peugeot, Suomessa kaikki haukkuu Peugeot, niin kuitenkin maailmanlaajuisesti yksi myydympiä merkkejä. Että tavallaan niin kuin nämä tilastot niin ei aina ihan tue, mitä se naapurin Timppa asiantuntijana sulle kertoo, ja sen takia se pitää niin kuin osata suodattaa, milloin on hyvä ottaa neuvoa, milloin
milloin oikeasti se timpan kommentti on. Ja sitten toinen, mikä liittyy, on sitten yksityiseltä tai liikkeestä ostaessa, niin käytetty auto on käytetty auto, että varsinkin kun lähdet yksityiseltä ostamaan, niin kyllä sun pitää varata siihen sun budjettiin rahaa korjata sitä autoa. Et se on varsinkin ostaessa yksityiseltä, niin aina otettava huomioon, kun sä lähdet ostamaan, että jos ostat 10 000 auton, niin elä nyt laita kaikkia rahoja kiinni siihen autoon, että kyllä sulla menee seuraavien kyllä sulla seuraavina kuukausina siihen huolto- ja korjauksiin menee, koska se on auto, jossa on teknisiä osia, ja niiden kuuluukin mennä rikki. Kyllä, se on hyvä muistaa tuossa, ja sitten monesti siinä on sekin, että jos nyt otetaan esimerkiksi vaikka se 10 000 auto, niin se voi olla todennäköisesti vaikka 13 000 auto autoliikkeestä ostettuna, niin pitää muistaa, että vaikka sä ostat nyt sen 10 000 ja kuukauden päästä, voi hemmetti, meni rikki joku osa. Joo. Ja korjauskulu on 1,5 tonnia. Ja tuntuu pahalta ja oot myyjää yhteydessä, että nyt huijasit minua jotain paskadiiliä ja kaikkea muuta. Mutta sitten kumminkin sä olisit joutunut maksaa vielä 1,5 tonnia enemmän siitä autoliikkeen versiosta ja todennäköisesti se olisi ollut yhtä paskaa. Joo, se on just näin. Joo, eli ei se tavallaan tee sitä, se että liike myy, niin ei tee autosta parempaa. Ei, varsinkaan tuossa luokassa. Joo, että se ei se muutu siitä paremmaksi, että se liike myy. Mutta se tavallaan sitten, jos ajatellaan vielä kuluttajina, niin kyllä me niinku kuluttajana itse suosittelen, että milloin niin lähdet ostamaan 5 tonnin, 6 tonnin autoa niin, ja siitä alaspäin, niin kyllä mä lähden lähtökohtaisesti yksityisten markkinasta katsomaan. Todennäköisesti siitä jää se liikkeen kate pois ja on mahdollisuus vähän enemmän pelailla hinnalla. Ja toinen, mitkä on hyvä kohde, niin on myös tehdastakuulliset autot. Tehdastakuullisen auto, jos voit ostaa yksityiseltä suoraan, niin pitää muistaa, että se takuu säilyy siinä silloinkin. Eli kunhan nyt varmistaa vaan, että se tehdastaku aidosti on oikeasti voimassa siinä autossa. Ja tämän kun varmistuksen on tehnyt, niin kyllä niin kuin tehdastakuullisen uskaltaa myös yksityiseltä ostaa. Niin, ja kun niissä on sitten just, mistä puhuttiinkin se, että se hintaero on niin kuin valtava. Joo. Niissä silleen, että suhteessa, että paljon esimerkiksi autoliike tarvii yksinkertaisesti kyllä vaan katetta, että kun ei se autokauppakaan, vaikka monet sitä haluaisi, niin se ei ole oikein hyvän tekeväisyyttä. Ei ole. Vaikka se olisikin kiva tehdä hyvän tekeväisyysbisnettä, jos joku meille vaan maksaisi voittoa siitä. Että se vaan vaatii, että mitä kalliimpi auto, niin sen usein suurempihan se hintaero on niin pakko olla. Kyllä. Niin just tehdastakuulinen auto, ja varsinkin jos sä hyödynnät näitä niin palveluntarjoajia, niin se on monesti jopa aika hyväkin mahdollisuus ostaa vaikka joku 22 vuosivallin Volvo XC60 hybridi. Joo, kyllä. Ja kuitenkin muistetaan, että autoliikkeellä kohdistuu isot kulut siihen autoon, eli se on ostanut sen, se pitää maksaa varastorahoitusta, sen pitää olla pihassa sen auto, sillä menee vakuutuksiin, veroihin rahaa ja sen pitää saada vielä katettua työntekijöiden kulut, niin sillä on sitä siivua, minkä se joutuu laskea siihen auton päälle, että jos hän löydät yksityiseltä hyvää hintaan tehastakkuullisen auton, niin ei muuta kuin rahoituskumppanilta rahoitus ja auto pois, että kyllä vaikka itsellä on autoliikkeitä ja sinällä ei pitäisi niinku suositella, että voi ostaa yksityiseltä, niin kyllä mä niinku hintaryhmää alle 8, alle 6 tonnia sinne luokkaan, niin kattosi yksityisiltä ja taas tehastakuulliset. Mutta se välivaasto on vaikea, että se on pakko myöntää, että se on vaikea hintaryhmä ostaa, koska siellä näyttelee niin isoa osaa tämä kuluttajasuoja. Just näin. Eli tästä voidaan vähän niin kuin hyvä yhteenveto vetää siitä, että jos miettii niin kuin auton ostoa ja varsinkin niin kuin yksityiseltä, niin meidän niin kuin vahva suositus on niin kuin se, että joko se on sieltä niin kuin halvemmasta luokassa, missä joutuu maksamaan turhasta vähän niin kuin autoliikkeelle, ja sitten vastaavasti yläluokassa, niin siellä on se, että sä saat, niin kun, no sielläkin joudut maksaa turhaa autoliikkeelle, koska niillä on niitä tiettyjä kuluja ja tiettyjä, mitkä vaan menee, ja sitten kun se riski on pieni tehdastakuullisessa autossa, niin yksityiseltä ostaminen, niin se on oikeastaan ihan sama, että ostat se liikkeestä sen vai tehdastakuullisen auton käytännössä. Joo, ja tästä päästään sujuvasti aasinsiltana, mihin ei kyllä muodostunut minkäännäköistä aasinsiltaa, mutta päästään tuohon autoilun tulevaisuuteen siltä osin, että ensi viikolla me keskustellaan autoilun tulevaisuudesta ja siitä, että ajetaanko tällä vetyautoilla vai bensa- vai sähköautoilla. EU meitä ohjaa 2030 vuoteen asti ainakin sähköön, mutta mitä se sitten tulee olemaan? Kyllä, ja mikä nämä lentävät autot kyllä, on, siitä mutta tuli uutinen siis kanssa. Näetkö Formula-kisoissa viime viikonloppuna, eikö toisessa viikonloppuna, oli ne vetäisi tämmöisellä reppukoneella, että oli itse päälle puettava lentolaite, että tämmöinen niin kuin ihmisdrone. Niin onko se nyt niin, että 2033 vuonna Jaakko painaa Kehä 3 droneen kanssa, vai miltä se näyttää tulevaisuus, niin siihen me palataan varmaan viikon päästä. Kyllä. Ei mitään. Näillä puheilla niin ensi viikko, ja muistakaa seuraa meidän tiliin ja katsoa YouTubesta videot, jos kiinnostaa nähdä, minkälaiset naamat täällä oikein puhuu. Kiitos. Yes, palataan. Morjes. Moi.